Kattokaa, nätti ilma, kevättä pukkaa. Hei parallaa kaikki, eli tässä on nyt tämä V-Login kakkososa. Ja tosiaankin tänä päivänä on aivan mahtavan aurinkoinen päivä ja hieno ulkoilupäivä ja sillä. Ja mä tuossa kootin matkalla tuonne ex-kisapaikalle, tai eihän se ex ole, onhan se tano, no kumminkin, niin mä otin siinä mukaan kännykkämateriaalia ja tuo tahtoo tuo iiluuri olla talvella vähän niin kuin se satusetän uunin muuraus, niin mä nyt sitten horisin tässä sen, mitä mä tuolla mukamastensa horisin, mutta se ei tullut sitten sinne nauhalle. Elikkä sillä on aivan hieno ulkoiluilma, hieno kevät, ilma, aurinko paistaa, aivan mahtavaa. Ja tämä auringon valo on ainakin mulle, se on, ja varmasti mullekin ja melkein kaikille suomalaisille, se on jotenkin erikoinen asia. Tai sillä on erikoisimmin arvostettu asia, koska täällä on aika pimiää synkkää suurimman osan vuodesta, eikö? Ja varsinkin kesää. Sitä jotakin osaa arvostaa enemmän, kun se on niin lyhytaikainen ja niin harvinainen ja kuin että se olisi ihan jokapäiväinen asia. Mutta kumminkin aivan hieno ulkoiluilma, aurinko paistaa, ah jes, menkää ulos, nauttikaa. Ja nyt kun alkaa kevättä puskea ja ihmiset alkaa ulkoilla yhä enemmän, niin vielä kun on kylmät kelit, niin muistakaa tämä kerrospukeutuminen. Se on tämän päivän sana. Eli ennä ei pueta samalla tavalla itseä kuin joskus 50, 60, 70 ja 80-luvullakin. Eli panna päälle paksua pomppaa oikein semmoista kunnon villaturkisjuttua. Vaan ihan 3-4 kerrosta, ohutta vaatekerrosta. Ei tuu kylmä, ei tuu kuuma, ei tuu hiki. Ihan bueno. Mutta sitten itse asiaan. Nyt minä sain kuvattua kaiken mahdollisen siellä, kun tämä kilpailu on ohi. Ja siellä sai pasteerailla ihan vapaasti. Ja oikein hieno kuvaus, se oli hieno auringonpaiste ja kaikki oli oikein bueno. Mutta sepä siitä ja lähdetään nyt kattelemaan sinne. Eihän tässä käynyt mitenkään. Tuossa on Venäjän ohjeen. Hienoja tommosia yksityiskohtia tehdä tuohon. Tommosia niin kuin olisi joku louhikärveksen niska. Joku tommonen hieno tommoset kaarrokset ja nämä kolot ja nämä upotukset tälle. Hienoja yksityiskohtia. On hieno. No on pienet yksityiskohdat, mitkä tekee kaiken. Pistää pisteen iin päälle. Siinä on se Ukrainan Vino 4, mistä tuli kolme tuommoista Vino 4, missä on vielä reikä sisällä. Mennään kattoon tuosta sivusta. Siinä on vissi yksi sortunut tuosta välistä. Mutta kolme on vielä pystyssä. Jännän näköön. Joo. Joo, se on sortunut tuo yksi. Mutta ei kyllä ihmekkiä, kun noin huteeraksi tehen, että ja kun tuossa sato vielä tuossa välipäivinä, sillä oli aika lailla plussan puolella, niin en ihmettele. Ja siinä on sitten Meksikon teos. Se on varmaan Maija-kalenteri tai joku. Sade on varmasti tuhonnut kaikki nuo yksityiskohdat, mitä tähän on koitettu tehdä. En tiedä,
ollut varmaan aika hienoja. Kattokaa vaikka noita lajia juoksutuksia, niin kuin kolikko on tehty tuommoiset reunat, oikein hienon näköinen. Ja onhan nämä tähän taustatukkeenkin koittanut jotakin tehdä, olisiko siinä jotakin kameleita tai louhikärmeksiä, koska eikä ne käärmeet kuulu Meksikon uskontopiiriä aika paljon. Ja tommonen hieno paasi, tommonen jalusta tehty vielä tuu kaiverrettu erikseen. Ja vielä tällainen kuriositeettinen, että tulee erilleen tehty tommonen kolotuu. Aivan mahtava yksityiskohta. Ja siinä on Puola. Puolan teos. Se on ilmiselvästikin Atlas Strucket. Kun on noita yksityiskohtia, tommosia kantavia, kuten nämä käet tässä. Ja tuo roppa keho tuolle taittuneena, tuolla toisella puolella toinen. Joku kulluhan kannattaja, en tiedä pitäisi tuolta päältä päästä näkemään sitten tuossa. Ja toki tehty veistetty tuommoinen koroke hieno tuu. Toiselta puolen katsotaan vielä. Joo, jonkunlaista allasta ne siinä kannattelee. Tai jotain, en tiedä. Joku vertauskuva tää on. Siinähän on selvä ihmisfikkuuri. Perse ja kaikki veistetty. Kyllä ne jotain siinä koittaa kannatella. Pistää pystyyn. Siinä on toinenkin ihmisfikkuuri. Kaikki nuo ontot tilat ja kaikki tommoset, niin aivan mahtavia yksityiskohtia. Tässä on sitten Saksan neliö tai tommonen risti. Hienot yksityiskohdat. Tehty mahtavat nämä tämmöiset upotukset ja niin kuin kaikista tommoset raot tehty ja tässäkin näkyy. Aivan mahtava. Hienot tommoset viistotasanteet ja tasaisekin jyrsitty päältä ja sivulta. Ja tähän aitaankin tehty hienoja tommosia. Tuossa joku pöllö tai joku mikäli. Tuossa on kans jotain kuvioita ja tuossa on lumihiutale ja olisiko siinä ahama tai susi. Siinä on sitten se jäne siitä kauhukuvasta. Ihan selvästi tuonne irvokkaan näköön. Siellä on sytään ja tuossa on tuommoiset hienot upotukset ja tuossa on taas joku aurinko tai kukkakuvio. Tuossa on joku kalanruoto ihan selvästi ja tuossa on joku puujuttu. Liljan kukka sinivalkoinen. Siinä on suomalainen tulppaani. Tuossa on taittunut tuommoinen varsi. Tuosta menee nuo terälehet ja kaikki oikein hienon näköinen. Joo, terälehtiä näyttää. Oikein hienot upotukset on tehty. Urat ihan kaikkialle. Hienot yksityiskohdat kaiverrettu joka paikka. Sitä vielä laitettu tuonne keskelle. Hieno. Siinä on sitten epäonnistuneita lumiukkoja. Tai tommosia harjoitustöitä. Ei, kun näähän onkin Valko-Venäjän. Ja tämmösiä ihan vaan kimpaleita. Näistä ei ota selvä, että mitä nämä kuvasta. Tai ei nämä kyllä mun mielestä mitään onnistuneita oo. Ja siinä on sitten Saksan tekele. Tuommoinen hieno neliö, missä on tuommoiset urat. Ja vähän nousua tuolla allaalla. Joo.
Eli tuommoinen vähän niin kuin leivos. Berliinin munkki ihan selvästi. Ja tämmöisiä tehneet tänne Tuollakin on hienot portaat. Tuommoinen nätti yksityiskohta. Lumifestari tän näitten mukaamassa pitäisi olla, mutta lähdetäänpä nyt kotia päin, kun kaikki on nähty. Että semmonenpa oli sitten se. Ja ei siinä mitään muuta kuin nauttikaa kevätkeleistä ja auringosta ja lämmöstä etenkin. Ja kaikista tämmöisistä kivoista asioista, mitä on nytten tulossa. Ja me tässä sitten.